Idea hattumalliston ideaan ja sen tekemiseen lähti New Yorkissa ollessani viime vuonna. Mä löysin Brooklynin vintage-myymälästä ihanan hatun, joka sopi mulle, joka oli mulle mieleinen. Ja sitä käyttäessä niin mä sain aika kivoja kommentteja New Yorkilaisilta. Ja mä huomasin, että muutenkin muodissa lierihatut on aika iso juttu. Mun inspiraationi lähde on yksinkertaistaminen, back to basics. Haluan tuoda muotokielellä, väreillä, laadulla tunnistettavan tuotteen. Ja mähän olen niin kuin nämä hattutukkien tukit ja lieritukit muotoillut käsin. Lähtökohtana on se, että hattu on tunnistettava. Ja se on sillä tavoin tunnistettava, että siellä on niin kuin designerin kädenjälki takana.